numerolla 330 Emeri ja Marja Salonen vakiinnuttiin Turku ry:stä. Valmistautuu numero 331 Enni, 332 Nelli ja 333 Lämä. Niin joo. Ja se onnistumismalli, se on kuulempi. Se ja sisäkentällä lähtövuorossa on 388 Border Collie Caron, Eve Taipalen, Turun seudun agilistiurheilijat ry. Valmistautuu 389 Pyry ja 390 Siisti. Kiitoksia Maria ja Överi.